Moi, me ollaan TikTok-sossut ja mä oon Camilla. Ja mä oon Maija. Tiesitkö, että sosiaalityössä sä voit keskittyä työelämässä tiettyyn asiakasryhmään? Esimerkiksi lapsiperheiden ja lastensuojelun sosiaalityöhön. Tällöin työskentelyn keskiössä voi olla erilaiset kasvatukselliset haasteet ja perheiden arkeen liittyvät pulmat ja ristiriitatilanteet, tai vaikkapa lapsiperheköyhyys tai ylisukupolvisuus. Sosiaalityöntekijänä sä arvioit yhdessä perheen ja hänen verkostojen kanssa, millaisesta tuesta ja avusta perhe ja lapsi hyötyy. Joskus lapsi saattaa olla suojelun tarpeessa, jos lapsen kasvu ja kehitys kotona vaarantuu esimerkiksi vanhempien päihteiden käytön tai perheväkivallan vuoksi. Työikäisten sosiaalipalveluissa sä työskentelet esimerkiksi asunnottomuuden, työttömyyden, toimeentulovaikeuksien, arjenhallinnan haasteiden, ylivelkaantumisen tai syrjäytymisen kysymysten parissa. Myös mielenterveyden haasteet ja päihde- ja peliriippuvuus saattaa olla työskentelyn keskiössä. Usein asiakkailla ongelmat saattaa linkittyä toisiinsa tai olla moninaisia ja sen takia moniammatillinen työskentely yhteistyössä eri alojen ammattilaisten kanssa on tosi tärkeää. Rikosseuraamus- ja kriminaalisosiaalityössä työskentelet rikoksiin syyllistyneiden tai niistä tuomittujen ihmisten kanssa. Tavoitteenasi on tukea heidän kuntoutumista ja estää rikosten uusimista moniammatillisesti työskennellen. Vammaissosiaalityössä tuet asiakkaasi mahdollisuuksia elää itsenäistä, omatoimista ja oman näköistä arkea. Yhdenvertaisuuteen ja esteettömyyteen liittyvät kysymykset ovat olennainen osa työtäsi. Ydintehtävänä on yhdessä asiakkaan kanssa arvioida, millaiset tukitoimet mahdollistavat parhaalla mahdollisella tavalla omatoimisen ja itsenäisen arjen. Maahanmuuttajien parissa teet ensivaiheen kotouttamistyötä Suomeen juuri muuttaneiden henkilöiden kanssa. Voit toimia esimerkiksi alkuvaiheessa sosiaalityöntekijänä vastaanottokeskuksessa tai yksin ilman huoltajaa Suomeen tulleiden lasten ryhmäkodissa. Voit tehdä sosiaalityötä myös sellaisten ihmisten kanssa, jotka ovat tulleet ympäri maailmaa Suomeen kiintiöpakolaisina. Suurimmilla hyvinvointialoilla on panostettu myös sosiaalityön kentällä paperittomien kanssa tehtävään sosiaalityöhön. Terveyssosiaalityössä työskentelet usein sellaisten asiakkaiden kanssa, jotka ovat sairaalahoidossa. Työhön kuuluu asiakkaiden elämäntilanteiden kartoittaminen. Sosiaalityöntekijänä esimerkiksi selvität, millaisiin etuuksiin ja palveluihin asiakas on oikeutettu. Terveyssosiaalityöntekijällä on laaja tehtävänkuva, joka sisältää myös vakuutus- ja oikeudellisten asioiden arviointia, ammattitauti-, liikennevahinko- ja turismisosiaalityötä. Terveyssosiaalityö on osin tosi nopeatempoista ja päivystysluonteista reagointia, jossa ei etukäteen välttämättä tiedetä, miten vaikeasta tai monimutkaisesta tilanteesta on kyse. Siksi lain ja palveluiden tuntemus on tärkeää. Gerontologinen eli ikääntyvien parissa tehtävä sosiaalityö on kaikkein heikommassa asemassa olevien asiakkaiden auttamista ja tukemista. Asiakkaina on pääsääntöisesti yli 65-vuotiaat henkilöt, joilla ei ole omais- ja läheisverkostoa tukena ja joilla on erityisiä haasteita selviytyä arjesta ja joilla ongelmat ovat kasaantuneet. Kyseessä saattaa olla asumiseen, toimeentuloon, mielenterveyteen tai päihteisiin liittyviä haasteita. Tiesit sä, että samoin kuin terveydenhuollossa, myös sosiaalihuollossa on 24/7 päivystys. Jos sua kiinnostaa esim. Suuronnettomuusvalmiuden, evakuoinnin, tulipalojen, akuuttien väkivalta- ja kriisitilanteiden tai virka-ajan ulkopuolisen lastensuojelupäivystyksen parissa työskentelyvuorotyötä tehden, voi työsosiaalipäivystyksessä olla just sun juttu. Lisäksi laillistettuja sosiaalityöntekijöitä tarvitaan lakisääteisessä opiskeluhuollossa, kouluissa ja oppilaitoksissa. Koulun sosiaalityön tehtäviin kuuluu opiskelijoiden oppimisen, sosiaalisten suhteiden ja hyvinvoinnin tukeminen, muiden palveluiden piiriin ohjaaminen, kodin ja koulun välisen yhteistyön edistäminen sekä ennaltaehkäisevän työn tekeminen. Sosiaalityön ilmiöt on aina kompleksisia. Opintojen sekä työkokemuksen kautta sä saat taitoja vastata asiakkaiden erilaisiin tarpeisiin. Lisäksi opintojen kautta sä saat lisää ymmärrystä siitä, miten erilaiset ilmiöt linkittyy vahvasti toisiinsa. Usein asiakkailla saattaakin olla eri sosiaalityön alojen palvelun tarvetta. Silloin verkostomainen työskentely, joka on meidän sossujen peruskauraa, on kultaakin kalliimpaa.